Huomenta päivää. Tallinnassa ollaan, Tallinnan lentokentällä ja Kulpet Openiin tässä menossa. Tuli tuossa Helsinki-Tallinnan lennolla mieleen, että no maakuntalennothan on aika vahvasti valtio subventoimia, että valtio maksaa aika iso osa niistä. Mutta mitenhän nämä Helsinki-Tallinnan lento, kun meitä oli 8 matkustajaa tuossa koneessa. Tämä aika hiljasta oli, että toimiko tämä ihan markkinaehtoisesti, tai ainakaan tuo lento ei kyllä. Ei varmaan viivalle mitään jää. Mut joo, pitää mennä tuosta. Saakohan tässä kuvata tässä tullialue? Onko tää tullialuetta? En tiedä. Mennään tästä läpi. Tai miksi tässä sanotaan tätä? Onko tää niinku tullia? Mä eikä tää osaa vielä on. En mieti. Pelkällä käsimatkatavaroilla ollaan, niin ei tarvi laukkujakaan. Niin se tullihan vasta tuolla käsimatkatavaroiden jälkeen. Siinä ei vissiin saa kuvata. Niin otetaan taksi tästä ja lähdetään tuonne Nordic Hotel Forumiin, eli uusi paikka, missä on Kulbetti nykyisin. Siinä lähellä on tuo Chesterfieldin Poker Club, mutta missä siinä hotellin tiloissa ne turnaukset lähinnä pelataan. Niin otetaan taksi ja lähdetään sitä kohti ihmettelemään. Kello on nyt tosiaan joku puolipäivä. Ja sitten perinteinen hotellihuoneesittely saatiin tuosta huone ihan näppärästi ja en tiedä, onko tämä joku uusi hotelli vai ei. Tämä mikään hirveän vanhallekaan näytä, mutta en ole tässä käynyt aikaisemminkään. Ei se oikeastaan hahmota. Tämä ei ole kyllä Viru hotellia kaukana. Tämä on ihan jossain tässä vieressä. Niin en oikein hahmota, missä kohtaa tästä nyt ollaan. Mutta en luule, että tässä ei tällä viikolla tule liikuttuun taas kauheasti ulos täältä. No siis sunnuntaihin asti täällä ja mihän karsin tänne monta kertaa, mutta en saanut sitä pakettia ja sitten tuolla Facebookissa, tuolla Kulbetin pokeryhmässä joku norjalainen myi paketteja ja se ei päässyt lähtemään, oliko sillä ylimääräisiä vai mitä, en minä muista, niin osti siltä sitten tonnilla niin kuin tämän 1300 euron paketin. Tähän olisi kuulunut tämä huone jo eilen. Eilen olisi alkanut, mutta minä ajattelin, että parempi on tulla tänään, nukkuu vielä yökotona ja tänään tälleen aamupäivällä. Niin. Mut joo, voisi tuossa käydä tuossa alakerrassa Kulbetin tiskillä kahtoon, onko niillä sinne jotain minulle annettavaa. Ja siinä on ainakin jotain lounaslippuja sun muita, en tiedä, kun lounas ja illallinen kuuluu pakettiin joka päivä, että monen asti se lounas on, niin käydä sen syömässä. Ja sitten voisi ottaa päikkärit jossain välissä ja käydä vaikka tuolla spa-osastolla tässä vielä ja katsoa illomalla sitten noita pelejä. Ja tänään on mainin 1A-päivä. Pelaan vasta huomenna meini 1B-päivän kuuluu siis pakettiin, sen pääturnaus on 550. Tänään olisi illalla 330 kaksipäiväinen teksu, alkaisi 9 aikaa illalla, jatkuu huomenna 9 aikaa illalla sitten, kun meinin päivä taas päättyy. Niin sen voisi pelata ja sitä ennen satelliitin pelata siihen. Se alkoi vissiin 5, mutta voisi mennä sitten kuripari aika loppuun, niin joskus en tiedä 7 siihen tai jotain semmoista. Mutta katsellaan sitä myöhemmin, niin Minä varmaan lähden tuossa alhaalla käymään tuossa Kulbetin tiskillä. No niin, Kulbetin kassi on sieltä haettu ja katsotaan mitä krääsää täällä nyt on. Tuon turnausohjelmankin tuohon noin. Eli täällä on vissi, onko tämä joka päivänen niinku, no tuo rinkki, mutta buffet vouchereita on. Käykö tää nyt sekä sitten, joo sekä lounaaseen että illalliseen. Se yhdeltä näköjään alko pitää mennä kohta, kello on 12, niin vähän yli, niin pitää mennä sit syömään. Niin näitä on nyt 5. Joo, ja aamupala tietysti kuuluu hotelliin. Jonkun rinkkilippuja vaan 3. Alutta, viiniä, siideriä, lonkero, onkohan hardvallia tuskinpaa. Soft drink. Katsotaan tätä ohjelmaa vähän. Keskiviikkopäivä, nyt alkaa tuo meini. Omahaa en pelaa, mutta täällä illalla on tämä Kulbet Open Deep Stack 330, niin tuon voisi pelata ja sitä ennen siihen on satelliitti. 5 ja hetkinen, 8, no se on just se 2 tuntia, eli käytännössä 7 aikaa, minä hyppään ripari ajan lopussa, hyppään siihen, niin voi sitten päästä sitten tuohon 330. Huomenna voisi pelata tuon maini sitten ja katsella sitten vähän tilanteen mukaan, että mitä pelaa. Erikoisuutena minun kiinnostaisi hetkinen, missä täällä on 8 gamea joku päivä.
No, ja tuollahan se on. Kulbet Open 8 Game, niin tuota vähän noita Mixed-pelejä. Halvalla pääsis pelaamaan. Kuulemma, saa 50 turnauksia, jos tietää nämä pelit, niin sillä on jo voitollinen. Saa nyt nähdä, minä suurin piirtein tiedät. Tuon 2-7 Deep Triple Roomia tuossa lentokoneessa katoin videon, niin miten se toimii. Muista, minun pitäisi suurin piirtein säännöt osata, mutta en nyt ole ihan sataa varma. Mut joo, se on vasta sitten perjantai-homma. Niin ja hetkinen, mitään muuta. Tarra, minkä voi laittaa paitaa ja huppari. Tää oli ihan jees, kun mitä tuossa kokeilin, niin kulpetin huppari, niin ihan aika mukava. Ehkä vähän lämmin. Avaimen perään, millä tuskin tee mitään. Aurinkolasit. Ja kulpetin sukat. Koko saattaa olla nippanappa vähän liian pieni. Tämmöstä. Hyvät katsojat, olette sitä toivoneet, nyt te sen saatte, nimittäin kauppakassikatsaus. Kävin tuossa siis kaupassa. Rim oli tuossa ihan lähellä. Tähän hotellihuoneeseen eväästä. Klassikko ja chicken kolmioleipä. Näitä haukuttiin viime videolla, että eikö voi syödä mitään terveellistä. Tää on tämmönen iltapala. 2,59. Banaania. Hesarissa sanottiin, että täällä on hinnat vaatteet on jo kalliimpaa kuin Suomessa, Tallinnassa ja elintarvikkeetkin varmaan aika samoissa. Ja näähän menee Suomesta kaikissa ohi. Euro 35 kilo oli nuo, eli 88 senttiä. Pari kreikkalaista jogurttia juotavaa, käteviä ei tarvi mitään lusikoita. Euro 25 kappale. Partavaahto, matkakokoa 100 ml, eli mahtuu käsimatkatavaroihin, mulla ei semmoista ollut, niin piti ostaa. Ja hetkinen hinta, 4,59, kallis. Sensodynea, ei ollut myöskään käsimatkatavaroihin menevää hammastahnaa. 75 ml taisi olla tämän kokoinen, tämä pitäisi mahtua sitten sinne. Extra whitening. Voitte katsoa tänne käsittää nette, ja me kun viikon ajan tätä käytän, niin katsotaan sitten, että tai 4 päivää, niin katsotaan sitten, että onko valkoisemmat, niin tehdään before ja after. Sitten vielä kohta otan kahvin ruoan päälle, niin pikkuinen tämmönen suklaa pintamakkeita pitää saada, kun reissussa ollaan. Niin. Miksi tää vaan 33 senttiä? 33 senttiä on tuo kassi. On mut kassillakin hintaa, 33 senttiä. Mikä tää oli? Tää oli 65 senttiä, joo. Koko setti 18,53 senttiä. Kohta aukeaa tuo buffetti, niin menen lounaan syömään sinne, niin siitä jatkamme. No niin, sit ollaan täällä lounasta kattelemassa, niin katsotaan eka mitä täällä on tarjolla. Onko ne molemmilla puolilla samanlaiset? Taitaa olla. Siinä on jotain keittoa. Ripsejä, oi ui, hyvälle näyttää. 15 € tää maksaisi rahalla ostaa. Onko tää sama setti tässäkin? Taitaa olla. Onko täällä vielä jotain? Leipää ja ei sen kummempaa. Kahvit saa siitä. Täältä saa jotain. Täältä saa hodareita. Hello. Hello. Joo, eiköhän tää ihan hinnan väärätkin, varsinkin kun on ilmana ja vaikka maksaskin näyttää hyvälle. Aloitetaanhan näillä ripsillä, en voinut vastustaa tuoksua niin hyvälle ja näyttää niin hyvälle. Niin. Avot. Sitten ripsien jälkeen voidaan kokeilla vähän tätä jonkin sortin kanapastaahan tää on. Ja tämmönen on jälkiruokapöytä. Ei tarvii varmaan sitä suklaata syödäkään vielä menkään, minkä ostin. Tämmönen. Tuli otettuun kapuutsiin on vähän liian iso mukin, kun on tämmönen maalaispaikka täällä suuressa maailmassa, niin ei tiedä miten kuuluu käyttäytyy. No niin, syöty on ja kyllä ehdottomasti parhaasta päästä näitä pokeribuffettia, mitä on missä syönyt, että oikein hyvä. Kaikin puolin näyttää tälläkin nuo kaikki niin kuin fasiliteetit ja kaikki, niin näyttää kyllä, että on ihan todella hyvät, niin ei mitään valittamista. Täällähän on muuten kaikki sähköistä, tuo käteinen raha ei käy missään noissa, siis peleissä ainakaan, että semmoinen nettilompakko, mitä kautta ne maksetaan. Ja siinä on vielä vähän säätöä, että saanko minä sinne rahaa, miten ei ole vielä mennyt läpi tuo
osuuspankin siirto, mutta pitää sitä ehkä selvitellä, eiköhän se onnistu, mutta vähän tämmöiset modernit systeemit, mutta se on sitä nykyaikaa. Jeps, kello on nyt 22:00, niin eiköhän se ole semmoinen homma, että päiväunet tähän väliin ja katsoo sitten vaikka tuota spa-osastoa seuraavan kerran. Päikkärit on nukuttiin, me tulin tänne vähän tunnelmaa aistumaan, niin täältähän näitä löytyy näitä etureita joka lähtöön. Täällä on liveet päällä ja Esko on voittanut jossain arvonnassa taas paketin, tai melkein jo pakettifestivaalin, tulossa se ainakin on siellä lauantaina. Semmosta. Kuuba voittaa illalla tuon 330 turnauksen. Ei se päättyy vasta huomenna, mutta se tulee siihen samaan varmaan minun kanssa. No niin, spaassa on käyty ihan hyvä pikku spa oli tuo, joten tämä Chirokoukki tähän päälle ja nyt lähdetään satelliittia pelaamaan tuohon illan 3.30. Kohta siinä on ädäriaika, niin rekataan suoraan siihen. Tämmöset on nämä tilat täällä. Tässä on niinku tää pääsali. Tää on kyllä pikkasen pieni oloinen, niin kuin täällä aika ruuhkaa tulee olemaan tällä viikolla. Sitten menee sivusali. Sitten tuolla omppu oli tuolla jossain takana on semmonen ihan pikkuhuone tuolla. En tiedä vieläkö täällä on muita tiloja. Mut ei tää nyt ihan älyttömän tilava ole kyllä. Tää niinku aika, katos siellä virkutellaan me. Niin aika täyttä tulee olemaan. Tää nyt on tää satelliitti. Hetkinen, katsotaan. Tää on viimeinen tasoinen tauko. En tiedä paljon tähän on pinii, mutta varmaan olisiko se 20 tai 30. Täällä pääturnauksessa Hurjajari miettii vissiin isoa maksua. Onko se niinku huppipotti vai mikä tää on? Värit on tullut maaliin. Pöydässä on kolme ristiä. Riverillä tuli niinku värimaali. Vihu lyö. No ei se kuin 3500. Kattokaa siltä, se nappas maksun ja Kalle jätkä vihula, eli ei mitään ja Jarkila ysiikin, sieltä se vaan napsi. Sieltä se napsi. Olihan tuo nyt huono maksu. Olihan. Mä en hävinnyt hyvää tämän vlogia. Samaa ädäriä oottelee täällä toinen herra, kenellä tää ädärikikkaa on opittukin aikanaan itse asiassa. Että meillä on tonni tuolla Volletissa, niin Esko kyseli jo, että ootko varma, että tonni riittää tähän turnaukseen. Niin, että mullakin on tonni, mutta minä olenkin parempi pelaaja. Pöytä 19 paikka 4. Täällä on vielä 4 minuuttia taulussa, mutta mennään silti. Missä täällä näkyy pöytä numero 17, 18, 19. Olisiko se tässä? On. Hello. No niin, ja tässä on ädärin jälkeen 7,5 big blindi, eli eiköhän tässä aika äkkiä tapahdu tässä satelliitissa. Ja tämmönen on taulu, mistä aloitetaan. 57 mukana ja ei näy vielä monta lippua tässä on, mutta katsotaan sitten, onko se meni ajankohtaista sen keskiminen vai ei. Ensimmäinen käsi sisään, kutoset vastaan vitoset painettiin uuteen kestä. Katsotaan, tuleeko meille holdia. Vielä näyttää hyvälle. Splittiin perkele menee, voi vittu. No, splitaattiin nuo blindit, sekin on tähän minun pinolle varmaan joku. No tuon verran lisää. 15% ja sitten ollaan BB. Ja taas mennään pari kättä myöhemmin. S jatka vastaan 8. Ei tullut kasi. No niin, siitä lähtee. Sura, mä oon olla perässä. Taas mennään, sit me oon edellä. Ässä Kalle meillä. Asuttiin ässää, ai että. No niin. Nousee blindit mukavasti tuplaantuu, niin Averke on joku 9 big blindia ja meillä on joku 80 kiloa. Voitettiin vielä tuossa pari pienempää pottia, niin aika hyvin meni. Pienempää pinoa vastaan, siis Esko vastaan 10-9. Ristit vois tulla meille, no ei oikein voi tulla. Blind vastaan blind painoin kutosnelosella, niin päästiin flipissä sisälle, mutta katsotaan osuutaanko. Osuutaan! Siropan, levoten aspet. Sitten vastaan S6. S-pöydässä tarvitaan 9. Tarvitaan 9. Ei tule. 8. Ei mennyt paljon.
Vielä on melkein tuplaa merkki. Kalle Akkaasta S2 avattiin ja tuli 3 puskuja petti. Ei oikein taida enää olla meillä. Ei. Sinne meni 40 kiloa. 44. 10 more. Oh, sorry. Ja meinaa vielä kaikki. Pöytä vaihtui tässä ja tuli uuteen pöytään, niin kuului siitä hiljaa tuosta puolta pöytää, että kalaa ja pientä huminaa, niin kattokohan kukaan siellä istuu. Kolme petoa olin menti. 7 big blindilla. Ei mulla luvaa kaunti. 44. Tuli kippi. Kuinka paljon? Näkyyks tuolta alu tuolta 24 mukana. 16 saa lippu ja 17 saa rahaa. Tarjolla €200. Meillä on joku 86 kiloa tai jotain, mikä on averkio 69 kiloa. Sitten on hand for hand. 18 mukana ja tosiaan 17 saa rahaa ja tuota, ei vissiin mennä kahteen pöytään, ollaan 3 pörssissä edelleen. Eskoki on tuolla mukana vielä. Kohtaan blindit 10 kiloa, sitten meillä on 6 BV:tä, mutta se vieressä on kaveri vielä pienemmällä pinolla. Niin aika hyvät mahtuu, vähintään nuo rahat saada ja lippuunkin hyvät mahtuu. Naapuripöydissä pikkupino tuplas. Vai triplas peräti. Ai, ei ollut hyvää meille, eikä tällä mun vieruskaveri. Esko on aika turvassa tuolla pinolla, ei pitäisikään hoita hätää olla. Kyllä se saattaa pussata, ei sitä ikinä tiedä. Naapuripöydässä olin. Tässä teko sitten pitäisi väistää. Ei saada mennä vissiin katsomaan. Saanko sitä mennä katsomaan? Se on tippumassa. Tippuu. Ymmärsinkö minä oikein? Mä tippuko? I'm in the money. Did somebody bust? Okei, okay, we earned the money. It's okay. Niin 230 okay. Varmaan ja sitten tiketti voi vielä tulla. Tällä kaverilla on vähän pienempi pino kuin minulla. Tuolla naapuripöydässä, kun on pienempi pino, mille tulee blindi aikaisemmin. Vaikka blindit nousee niin, että meillä on joku 3 BB:tä, niin on nyt varaa kipata. Ainakin big blindi. Naapuripöydässä vielä käsi menossa, mutta nyt täällä on tilanne seuraavassa kädessä sitten, että SB on 8 kiloa, niin minulla on vaan 7, minä olin. Ja tämä big blindikin on auto olin, sillä on 5 kiloa. Niillä onneksi nyt jäi vähemmän, kun se laittoi antenne. Joten tuota, Esko hiljaa, niin tuota. Nyt ollaan molemmat sisällä ja varmaan tulee muitakin. Naapuripöydässä olin. Ah, se loppu siihen. Tiketti tuli. Easy money. Easy money. No niin, sitten ollaan Eskonkaan tultiin syömään tänne. Mikäs meillä on syödessä, kun liput on taskussa, niin kohta foldailemaan sitä 330. Reissun pelit voitolla toistaiseksi. No niin, sitten pelailemaan tätä. Pöytä 12. 3, 4, 6, 9, 10, 13. Onko se Kuupan kanssa samaa päivää? On. Hello. Ja näin. Tiko. Ja ensimmäinen tauko, joku 32 kiloa on siinä, kun 30 oli aloitusstäkki. Ei oo mitään dramatiikkaa tapahtunut. Sitten jatketaan. Miten monenhan tässä tänään pelataan? Ehkä jonnekin yhden paikkeelle tai jotain semmoista, jos nyt enää sitten on mukana. Vapaakin on saapunut kaupunkiin, kattokaa nyt, tässähän on. Tämä on
30 olin painoja, mutta tuli takaa herääminen vielä tästä blindilta, mutta saattaa olla flippi. No eihän se ole se flippi. Pitäis saada vitonen, että pääsee nukkumaan. Ahaa, näyttää heikolle. Suora voi tulla. 7. 7. Joo, me oli jo nukkumaan menossa, mutta muistin, että täällähän tää iltahyperi pyörii. Saa 50 hyperi tuota, niin puoli tuntia sitten alkaa, niin mennäänhän se pelaamaan. 23 siitä 9. Kai se tää sali nyt on. 21-22-23 siitä 9. Hello. No niin, heti kotikoon, heti Big Blindille. Ottaja on hävitty ja nyt meillä on enää joku 7 Big Blindia jäljellä. Siis kun tää on liikaa, joo, se on eri siinä. Siis ollaan sisällä, ei mitään että AK:ta perässä aika lailla. Ei auta, ei auta. Otetaanhan vielä uutta ammusta, tällä saa kuitenkin jonkun 12 Big Blindia. Tässä on aika pieni fiilti, 18 pelaajaa vaan nyt mukana tällä hetkellä. Eikä tähän paljon enempää tulekaan, kohta loppuun. 9 tason jälkeen loppuun, no, vai 8 tason, en mietiä nuo. Leiterikiteri entrit, 10 kilo alkustäkki, eli tosiaan tällä saa jonkun 12 Big Blindia. Pöytä 21, eli onko se eri pöytä, missä oltiin äsken? No, sehän on tässä. Hello. Opilta sisään, mulla kärki kiinni, meidän akat. Ei kalloa, ei 9. Tämähän lähti kulkemaan. Ostin minä 100 sentsipiitin täällä, nyt näyttää vähän liiankin hyvällä, mutta hyvä tilanne silti. 5000. 10 000, 14 000, 15 000, 16 000. Onko tässä aina 2, 4, 6, 8, 26 000, kun sinne toisi. Kaiken kaikkiaan varmaan. Eskokin tuli pelaamaan mitään turnausta. Sillä ei ole maistunut nuo muut pelit, niin halusi tulla tänne. Aiemmin täällä oli 0%. Mä olin ainoa suomalainen tässä turnauksessa. Nyt menee vähän paremmin. Mutta nyt mä oon ehkä vähän liian humalas pelata tätä peliä enää. Latau. Haittaako jos menee YouTubeen tää pätkä? Ei haittaa yhtään. No niin, hyvä. Montas meitä nyt siis on? Siis vieläkö pystyy? Eihän nyt enää seuraa tasolla voi rekiä. Siinä nyt tällä tauolla. Joo, kun jossain vaiheessa puhuit 9, ei siis 9 tason alkuun varmaan jo. 12 pelaajaa, niin me ollaan melkein rahoilla. Tässä menee varmaan 4 rahoilla. Tässä on kohta finu. Eskon kanssa finussa. Ai että. Ja tää meidän uusi Suomi vahvistus. Haluatko esitellä itsesi? Salmisen Julius, morjesta. Morjesta, morjesta. Sitten jatko. Suuta kuivi niin paljon, piti kokisti rohkeen. Meni melkein Pohjanmaan kautta. Only yellow or something? Yellow is fine. Näkyykö tuossa? Tässä menee 4 rahoilla ja 1780 on pyytty. Pientä valumista on täällä reilu 10 Big Blindia on merkki. Turnamentin sisään S-mehua ja tuommoinen pöytä ja mehulla on Kalle. No niin. Tuplat hyvä. Thank you. Naapurin pöydässä Esko flippailee siinä, mitä sillä on akka kolmonen ja tippuko se nyt sieltä? Oli ihan hirveitä roskaa ja koko ajan loppu. Mitä? Oli pakkopukkeja ja aska kolme suittaria. Oh. Hei, nyt alkaa finaalipöytä. Joo. Meillä on joku, olisiko meillä joku 50 kiloa tai jotain, Averteen 35 tai jotain semmoista. Hyvin menee. Ei se nyt jokainen reissu lähde finaalipöydällä käyntiin, mutta tää lähti. Kolmi vei olin. So which is yours? Okei, tässä kymppi on meidän. Tää on ihan pikkupino. No, tää ei hirveesti haittaa, jos tämän voitetaan, niin se. Mut sillä on vaan päästä avoin suoran vetoon. Älä. Hyvä. Tää oli torjuntavoitto.
Aitiossa meillä jopa aika suurikin voitto. Voitettiin tästä pinosta melkein kaikki ja tuonne meni vaan hilu. This mine. Thank you. 7 pelaajaa mukana. Taistelu jatkuu, tikotikoo. Pientä pinoa vastaan sisällä. Tos kutosella. Nyt auttaa jo 7:tkin. No vitonenkin käy hyvin. Ei 4:sta. Nyt alkaa bubble. Oh, you were talking to yourself. Nyt on pikkupino yhdellä beepillä sisällä, Kalle 9 vastaa S6. No niin, bubble saattaa puhetta, jos ei ole Kalle eikä 9. Joo, taitaa puheta bubble. Kyllä näin meille käy. No niin, varmaan rahaa 600 € ja sitten pytystä pelataan. Ja average on 10 big blindia suurin piirtein. Niin aletaan työntämään merkkiä sisään. Ihan minipinoa vastaan. Kakkosella piti ottaa kiinni. On 3 big blindia, eli vihulla blind vastaan blind. Ei. Nyt tämä on iso olin vihujen välillä. Jätkät oli siellä täällä S-kas. Yllättävän kikku, vaan jätkät on isommalla pinolla siis. Voi tulla pay jumpi. Jos ei tule S, tulee pay jumpi. Tuli S, ei tullut pay jumpia. Nämä muut norjalaisia tässä pöydässä, niin yhdessä vastineessa selvisi, että minä olen täällä ainut, joka pelaa selvinpäin, niin ne tilasivat Glorin paikalle, että onko se edes sallittu, onko säännöllisessä kielletty. Kohta tuli toinen norjalainen kamerankaan, että kuka täällä olisi, joka pelaa selvinpäin. Minä ojensin jo ranteet, että joo, pistäkää varautu ja viekkää pihalle, mutta ei ne nyt vienyt sitä. Joo, Averokestäkin on 8 big blindia ja meillä on 4-5. Ei blindit nousi, meillä on varmaan 3 tyyliä. No joku 4 ehkä. Ollaan buttonilla onneksi. Saadaan tätä kättä vielä. No se on tää siitä seuraava, millä mennään. Nyt on sisällä tuo pikkupino Kalle kasilla. Tuolla 7-3 on vastassa. Vielä voi tippua. Ristit on 3-4-5. Suora tuli täällä. Joo, tippui. Tuli peitsampi. 8-7-2 € nyt varmaan. Tää kaveri on, joka tippui, on tää striimaa. Tää on se nimikkoturnaus. Acer Jiggy. Anto kaikille finaalipöydässä tällaiset. Sitten meillä on big blind. Minun pitää varmaan mennä tässä kädessä. Joo, me oli ihan käytännön auto olin tuossa. Mä Kalli jätkä vastassa ja 8-4 meillä. Hyvä. Hyvä. Tää oli tärkeä. Tää oli tärkeä. What call is that? I was almost out of all in. I had behind like 9K or something. Ja nyt oli auto, olin tää toinen kaveri täällä. Heillä on jätkävi tonne 4-2 tuli teidän BB:lle. Tai ei se ollut auto olin, se meni buttonille. No niin, se on tippumassa, jos ei tullut tuota jätkää eikä vitosta. No niin, alkoi huppi. Meillä on joku 60 kiloa, eli sehän on ihan huikea 4 big blindia tässä hupissa. Ja Big Blind Ante on vielä mukavasti. Ja se tulee itse asiassa meille, se Big Blind Ante ekaan käteen. Eli me mennään ekassa kädessä sisään. Varmaan rahaa on muuten 1200 €. Ja ekaan käsin sisään pesti edellä vielä mukavasti. Ollaan tuplaamassa. Hei Jack, ja kiitos. Näytti jo pelottavalle, kuvakortti oli kääntymässä. No niin, tuplataan. Katsotaan paljon tuo Averki on. Averki on joku 12-13 BP:tä. Nyt meillä on joku 8. Siitä voi laskea paljon vihulaa. Onko siellä joku parikymmentä silloin? Siitä sisällä 8 vastaan kolmoset. Oi vitsi, kun ollaan hyvissä. Oks? Joo, kyllä jää. Had to think a little bit. Okei, nyt johdetaan. It was for fun. Nyt johdetaan. Ja sitten flipataan voitosta. Vastaan 3-7. Yeah. Kolmonen on siellä. Meillä on ristit. Klaps. Ei vielä. S, akka, risti. Two minutes. Oh. Thank you. Sieltä tuli turnausvoitto. Thanks. Congrats.
Thank you. No niin. Reissu lähti mukavasti käyntiin. It was a skill. Yeah, skill game, skill game. Joo, se oli semmoinen päivä. Tapahtumia oli. Hyvä, tosiaan oli menossa jo nukkumaan, kun tipuin siitä 3.30 ja sitten tajusin, että tuo hyperi on menossa, niin kyllähän siihen kannatti tulla. Mitäs tässä voisi muuta sanoa? Kello on nyt. Tulee 2:30. En varmasti pelaa huomenna mainia alusta alkaen, kyllä en jaksa. Näinköhän selviä aamiaiselle, pitääkö mä videoon nyt editoimaan. Niin. Ei oteta stressiä. Eiköhän tällä ruokaa saa jostakin vekkää aamiaiselle ehikkää ja tuota. Mitä minun piti sanoa? Ja meininki ehtii sitten vielä. Ehtii sitten kun ehtii. Mut ei kai tässä, hei. Palataan huomisella videolla asiaan. Reissu lähti hyvin käyntiin ja hyvää yötä kaikille. Tilatkaa he kanava, jos haluatte olla reissussa mukana, niin kanava tilaukseen. Ja pysäytelkää ohikulkijoita kadulle ja sanokaa, että olette tilannut Jonesin kanavan ja nyt kanava tilaukseen. Niin tehkää semmoista toimintaa vielä, niin hieno homma. Hyvää yötä, moi!